Eli tässä videossa me tehdään tosi vaikea haaste. Ja tää haaste on sellainen, että saa tappaa vaan skinejä, joilla on housut jalat. Okei, auttakaa mua oikeas, mun loppuu videoita, että auttakaa mua. Jos te haluatte supporttaa mun kanavaa, niin käyttäkää koodi Realma koko item shopissa. Mä voitan tän tässä pikaksi kisas. Ai vittu, jes mä oon nopeampi kuin toi tekee tota pikaksi juttu. Mä en edes tiedä mitä tossa äsken tapahtui. Oh my god, tää toi pelkki defaultte. Oh my god, mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu? No ihan sama, mä tapois. Toi on se midas, kenen kaamatin siinä alussa sitä hakkujuttua. Mä tapaan tää, tää oli niin huono se hakkujutus. Aa, helppo. Miks koko lobby targettaa mua? Miks koko lobby targettaa mua? Joke! Se oli niin helppo tap. Mä tuun tappaa sun. What? Onks toi? Mitä toi Deadpool teki? Jätkä, mitä toi Deadpool teki? Toi Deadpool ottanut tää balettitreene. Mitä? Toi tappaa mut. Mitä? Helppo. Okei, toi ei ollutkaan tyyppi, se oli joku heinämies. Oh my god. Siinä sulle! Tää nopea edittää koko peli. Oh my god! Toi on controller pelaaja. Toi ei saa mitään mut tehdä, kun painaa L2. Toi on joku Jarvis. Stop right there, criminal scum! Take a chance to be able to play Fortnite again. Like, that's all I wanna do, is just play Fortnite. Welcome everyone, my name's Ali A. Another day, Tilted Towers is still standing, but Fortnite is still adding. Mitä? Mä asuin 3 headshotti. Te saatte sanoa, mä oon Fatse Jarvis. Mä oon nykyään Fatse Jarvis. It's obvious that I made a massive mistake. Oh my god, mä oon Fatse Jarvis. Miten mä en osunut kertaakaan, mut sit toi osuu mun seinien läpi. Miten? Mistä tää tulee? Miten? Tää on niin tryhi lapsi. Mä oikees toivottaja auto alla. Oi, kuunnelkaa jätket. Nyt mä oon niin vihanen tosta äskeisessä pelissä. Mä niinku enää pysty hallitsemaan mun vihaa. Nyt mä menen Agensy, ja jos mä kuolen, niin mä poistan Fortnite. Tänne Agensylle tulee koko lombi, tässä ei oo mitään järkeä! Oh my god, mä oon paras pelaaja. Se ei voi tietää, että mä oon täällä. Fuck you, kid. Miten toi ties? Miten toi defaultti ties? Mä painan uninstalli. Are you sure? Nyt lähteekin tää Fortnite poistoon. Nyt poistetaan tää Fortnite, tää on niin huono peli. No niin jätkät, sinne lähtee Fortnite. Dig dag paddy white, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not about to last. With the two of them, with the four of them. From the lake of the green, I'm the sea with the lead. I'm the green, got a beam, it's a dream, I take it off. Get the truck, it's the dream, I see it on the 2020, I'm seeing it. She got diamonds on her back.